kantava koordinaattorien EDF-ohje 2. Tässä käsitellään sitä, miten oppilaitoksen arvioitsijat kutsutaan vastaamaan kyselyyn. Kullakin koordinaattorilla on manageri-oikeudet, eli tämä hallinnointivälilehti näkyy, klikataan sitä. Koko joku vaihtoehtoja tulee näkyviin. Nyt kiinnostaa ainoastaan tämä käyttäjien hallinta, oikealla alhaalla oleva alue. Ja siitäkin tämä ensimmäinen alakohta, eli se miten kutsutaan tai liitetään käyttäjiä paneeliin. Klikataan sitä. Pohjalla on jo muutama lähinnä managerikäyttäjä, jotka ovat rakentaneet tämän paneelin, kuten näkyy tuolla oikealla puolella olevasta erittelystä. Mutta meitä kiinnostaa nyt ennen kaikkea se, miten kutsutaan uusi jäseniä. Sen voi tehdä yksitellen kirjoittamalla kutsuttavan sähköposti. Ja niitä voi ketjuttaa useampia jos on aikaisemmin osallistunut tänne, niin sieltä tulee vinkistä päästään vähän vähemmällä kirjoittamisella. Tässä on kaksi panelistia, ne siis kertyvät tähän välikunaan kutsuttavat käyttäjät. Sen alapuolella on kutsukirje, joka on muokattava. Ei nyt käydä sen syvemmin sen kimppuun, todetaan vaan, että siellä kaikki on itse asiassa niin managerin vapaasti muokattavissa lukuun ottamatta tätä hyväksymislinkkikohtaa, jossa ohjelma suorittaa tämän vastaan yksilöinnin. Sitä ei siis saa milloinkaan poistaa. Edelleen täällä näkyy, mihin tämä kutsu kohdistuu. Se kohdistuu joku paneelin etusivulle tai voidaan tuoda myöskin suoraan kyselyyn sisään. Ja sitten on vielä kolmaskin vaihtoehto, että tuodaan käyttäjät ilman, että kutsua lähetetään. No, tässä tapauksessa voidaan tämä kutsu lähettää. Sitä on kaksi kutsuttua. Se kulkee Googlen suojatun postipalvelimen kautta ja jokainen kutsu lähtee erikseen ja se kestää hetken aikaa. Se näkyy tuolla ylhäällä. No, joka oppilaitoksella tietysti arvioitsi, että on enemmän ja tämmöinen yksittäinen syöttö on tuskastuttavan hidasta, sen takia kannattaa nähdä se vaiva, että tuo kaikki vastaajat. Risto kertoo tarkemmin, ketä ne arvioitsijat ovat. Tuo kunkin sähköpostin taulukkoon ja sitten se tuodaan yhtenä CSV-tiedostona, commasepareti-value-tiedostona tänne EDELFiin, jolloin saadaan sitten yhdellä operaatiolla kaikki vastaajat mukaan. Me demonstroin sen tässä. Täällä on itse asiassa ensimmäisen koulutustilaisuuden porukka koottuna yhteen tiedostoon. Se ei käy niin, että suoraan tuosta klikataan, vaan ensin pitää tietysti valita tiedosto, jossa se nimet on. Tämä on ryhmä kantava. Kantava johto CSV, merkkinä siitä, että se on tämmöinen oikeanmuotoinen tiedosto. Ja nyt kun ladataan, niin se tuottaa siinä tiedostossa olevat sähköpostit tänne suoraan. Ja nyt voidaan menetellä, kuten äsken, että laitetaan kutsut liikkeelle.